Mitä se tekee? Mitä se Jonne taas rakee siellä? Mitä se rakentaa? Mitä? Mitä? Onko soittaminen mennyt pieleen? Pitikö katkaista toi? Mikä numero se oli? Siinä on näyttö mennyt. Hei, nyt kyllä sä. Mitä sä? Tää on ihan mahdoton. Mitä sä teet? Eikä, nyt lähti taulu ja mitä sä teet? Anna tänne se taulu, hei, mitäs, puukko pois. Nyt puukko tänne. Mistä sä oot tommosta saanut? Kato mitä sä nyt teet. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Mitä sä vittu? Eikä helvetti nyt, mikä loppuu tommonen. Mistä sä rakennat näin helvetisti? Mitä vittua sä puuhat? Sulla on saatana saha. Varo sen kanssa nyt vähän. Ei voi olla tää rupee rakemaan aina kun se tuhoaa paikkoja. Mitä sä? Nyt se on ihan mahdoton. Nyt loppu. Nyt tulee. Mitäs vittu sä rupeat tekemään nyt? Mitä sä teet? Tää helvettiä. Täällähän saatana lentää palas. Jumalauta tuohon koko paikan. Nyt saatan. Oi jumalauta. Joo. Just niin. Oi herranen aika. Just.